nyt jos milloinkaan on syytä tehdä tämmöisiä niin kuin asioita, niin kuin toteuttaa omia haaveita, että huomenna se voi olla ihan liian myöhäistä. Vaaratilanne voi vaania jossain muuallakin kuin siellä erämaassa. Pyörii tosi paljon karhuja tällä alueella. Täällä on semmoiset erämaaselkoset ja tänne sopii niitä otuksia, että mahdollisuus siihen karhun näkemiseen on aina olemassa, jos tänne tulee. Siihen istu. Istu alas. Silloin kun mä heräsin tämän toisen aivoinfarktin jälkeen, mä huomasin, että mä en pysty puhumaan enkä liikkumaan. Mun oikea puoli oli halvaantunut ja nämä oli muun muassa semmosia asioita, suurimpia asioita, mitä jouduin opettelemaan uudelleen, mutta on mulle toki jäänyt siitä myös semmosia neurologisia oireita. Tule. Sen jälkeen, kun mulla alkoi toimintakykyä tulemaan tuon sairastumisen jälkeen, niin mä oon tehnyt näitä pyöräretkiä, niin mulla on vaan semmoinen fiilis sitten koko ajan niin kuin tullut, että mä haluan päästä tuonne niin kuin luonnon ytimeen. Ja etämittauksen piiriin, kun on päässyt, niin mun ei ole enää tarvinnut käydä laboratoriossa antamassa tätä veritippaa. Sehän on helpottanut ihan älyttömän paljon. Niin vapauttanut liikkumaan. Tämä sovellus pystyy lähettämään tämän internetyhteyden avulla tämän mitatun INR-tuloksen suoraan hoitohenkilökunnan nähtäville ja hoitohenkilö pystyy sitten tekemään tarvittavat muutokset lääkitykseen ja pistämään sitten paluviestinä ne muutokset sitten tähän sovellukseen, että varfariinikortista näkee tuon päivittäisen lääkeannostuksen ja siitä voi sitten myös tarkistaa, jos siihen on tarvinnut tehdä muutosta siihen lääkeannostukseen, niin se uusi muutos tulee myös näkymään sitten siinä varfariinikortissa. Ja kyllä mä haaveilen, että mä ensi syksynä lähtisin vaeltamaan täältä Sallan puolelta Saariselälle itärajaa erämaita pitkin. Siellä olisi varmaan mahtavaa tunturimaisemaa ja semmoista erämaata, että siellä niin kuin tietää tosissaankin olevansa yksi.